Britti on tietysti, vaikka siellä saadaan pää Koskinen liikalla, näin lähdetään liikkeelle. Hyvin sieltä lähtee Mippo taaskin irti, hyvin irtoaa sieltä pystyyn, on nyt liikkaamaan seitsemän hattina. Taitaa Liikala runtoa takasuoralle kolmospaikalle, 38 Saranpää. Ja sitten siellä oli vielä Mäkelä-Tuomo, kun sinne meni vitospaikalle. Joo, vitospaikalla näyttää olevan. Nyt ähtäriläiset rinta rinnan tuonne radan matalimmalle kohdalle, Altinaho Koskinen. Se ei tiedä aina hyvää, kun seurakaverit tulee sieltä rinta rinnan, niin siinä ei kyllä anneta sitten milliäkään periksi. 19 Koskinen kärjessä, Altinaho kakkosena, joka on 12 kuin Mäkelän. Joo, Mäkelä siellä. Ja kuka sieltä on sitten keskeltä? Brittikö on pois? Näin taisi olla, että Britti heivas pois tuosta B-finaalista. Näin mennään ja näin edetään eteenpäin. Nyt on kyllä Koskinen irtaantunut tässä B-finaalissa. Lähdetään kohta viimeiselle kierrokselle ja sieltä tulee Markus Koskinen. Samako Racing rellollaan. Sinne menee Koskinen. Ja sitten pyörähtelee siellä 7-7 Altinahoja. Siinä kun Liikala tämäyttää tippuun, niin sieltä pääsee Saranpää ohittamaan. Ja näin Liikala putoo yhden sijaan heikommalle paikalle. Mutta siinä on vielä sitten mahkoa aivan nipussa tuo 2., 3., 4. Ja kyllä sinne Mäkeläkin tulee mukaan vielä kun täältä tulee nousia. Eli 19 Markus Koskinen, hän siirtyy A-finaaliin, pistetään tuonne 19. Katsotaan sitten, mikä tässä muuten on järjestys. Altinaho on kakkonen, sitten on Saranpää.